No moro! Tää olisi tämmönen video, että mikä on funktiogeneraattori tai taajuusgeneraattori. No, lähdetään liikkeelle tästä itse tuotteesta. Tuossa näkyy täällä näin. Funktiogenerator on tässä, on näin. Ja näissä on sitten toimintoja myöskin tosi moneen lähtöön, mutta tämän idea oikeastaan nyt pääosin on semmonen, että tuosta valitaan omalla tavallaan se jännite. Ensinnäkin, mitä jännitemuotoa me halutaan tästä ulos. Se on tossa siniaalto, sitten oli tossa kolmioaalto, kanttiaalto ja sitten tässä on tasajännite. Ja sitten toinen vaihtoehto on tässä, että millä taajuudella sitten se tulee ulos se asia. On näin. Et tässä on näin, että hertsejä täällä tai kilohertsejä, että mitä isompi täällä on tämä luku, niin sitä isompi taajuus siellä on. Ja se itse taajuus, mikä sitten siellä olisi periaatteessa sitten ulos, näkyy sitten tuossa näytöllä. Olisi näin. Ja sitten tossa, että mikä sitten on se itse outputti nyt sitten vaikkapa oskilloskooppiin, niin se on tuolla. Tämä output, toi main tossa, ja se oli näin, että tuohon meni BNC-liitin. Ja se meinasi sitä, että tuossa sisällä, tuossa keskellä, tässä näin, tuossa keskellä tuolla, noin tossa, täällä, niin sinne menee semmoinen niin tikku. Ja tässä ulkopuoli on niin kuin se runko. Ja se oli sitten konkreettisesti tämän näköinen. Niin kuin se liitin, mikä menee tuohon, on tämän näköinen. Ja tuo näkyy toi piikki tossa. Näin. Ja sitten niin tässä tää runko on näin. Noin. Sitten tossa. Mikä olikaan amplitudi? Tämä näin. Tuo juttu täällä. Niin se on sen jännitteen omalla tavallaan se voimakkuus. Että miten korkealle se menee sinne ylöspäin. Ajatellaan sitä X- ja Y-akselia. Että aika oli näin päin ja näin päin oli jännite. Että miten monta volttia se menee sitten siellä ylös ja alas näin. Että jos amplitudi on tosi pieni, tekee semmoista ihan pientä aaltoa näin. Jos pistää tässä tämän niin kuin täysille, tekee semmoista tämmöistä isoa, olisi sitten siellä. Ja sitten tossa on näin, että toi ATTN, mikä tossa on, niin se on vaimennus. Olin tossa sitten, että ottamalla sitten sen. Tässä nimittäin, tässä on näin, että nyt tässä laitteessa on monessa tämmöisessä vivussa on kaksi toimintoa, niin kuin tässäkin, niin ottamalla sen tästä niin kuin vähän ulospäin näin. Nyt on voimassa niin kuin tämä alempi rivi täällä. Ja jos painaa sisälle, on taas toi niin kuin tavallinen asento täällä olemassa. Noin, sitten tosta laite käyntiin. Se olisi tossa. Ja nyt tällä hetkellä mä laitoin tuohon aikaisemmin tossa joku hetki sitten niin noin 50 Hz olisi taas toi taajuus, mikä on näin. Ja nyt sitten tämä tässä, niin kuin se itse funktiogeneraattori, mikä sitten tässä on, niin se ei näytä yhtään mitään niin kuin ulospäin, että minkä näköistä sitten olisi, vaan sitten se laite, mistä oli oma videonsa, eli oskilloskooppi, niin se näyttää sitten sen kuvan sitten siinä, että se olisi tossa. Mutta mennään tähän osioon täällä katsomaan. No, se homma oli näin, että tuossa on frequency, eli taajuus. Et otanpa tästä sitten näin. Se muuttuu tuossa pienemmäksi, 30, 20 ja niin poispäin. Tuolla hertsejä olisi näin. Ja täällä nimiarvo täällä on varmaan joku. Tässä on 0, jotakin on täällä. No joo. Et
se hertsien tämä idea oli se, että nyt sit vaikka tämä, jos tästä saa säädettyä sen 1 hertsiin, en tiedä mahtaako saada. No idea on se, että jos se olisi 1 hertsiä, niin kerran sekunnissa tapahtuisi se siniaallon ylös, alas, pakkaselle ja sitten taas siihen nollaan meneminen. Ja 10 kertaa sekunnissa olisi tässä 10 hertsiä ja niin poispäin tossa. Ja laittaa nyt tämän tohon niin kuin 1 tohon vasemmalle päin. Näin. Niin aivan, joo, tästähän sen saa sitten tuolta laitettua vielä pienempää, jos haluaa tossa sitten sen. Nyt näissä jossakin elektroniikkarakenteluissa kun tehdään tai mitataan, niin ei se kyllä koskaan ole mitään 1 hertsiä. Aika harvoin se on näin. Se on aina joku tämmönen niin kuin 50 tai 30 tai eteenpäin siitä oleva arvo siis. Okei. No mennäänpä tästä eteenpäin täältä sitten näin ja pistän sen tohon. Nyt tässä olisi 3,5 hertsiä. Tuossa pistää eteenpäin näin. Sieltä saa sitten näin. Ja pistän tuosta sitten tonne kilohertsipuolelle. Oli tässä 4,6 kilohertsiä. Eli 4600 hertsiä olisi tämän hetken lukuarvo tuossa. Pistää eteenpäin tässä 5. Se menee tuolla. Olisi näin. Ja sitten tosta pistäisin takaisin tonne 1 taaemmas ja pistäpä tossa sitten näin, että tämä vipu tässä laitoi sen hertsistä kilohertsiin, mikä oli tuolla. Näin. Niin nyt nähdään semmonen homma, että tämä paketti muuttuisi taas kokonaan kilohertseiksi. Ja nyt olisi 365 kilohertsiä tossa sitten näin tarjolla. Lisää hönkää 400. Pienemmäksi tossa 200. Ja laittaa sen vielä tosta isommaksi 1, niin tässä olisi sitten semmonen kuin 3, jos tästä pystyy pyörittämään näin, vähän yli 3000 kilohertsiä. Ja tämä olisi 3 megahertsiä. Se oli kilo, mega, giga, niin kilo. Sitten tosta 3 nollaa pois. 3 megahertsiä olisi tossa. Ja sitten tämä tässä loppuu sitten näin. Se muuten lukee tossa 5 megahertsin funktiogeneraattori, niin mä luulisin, että tämä sit kun pistää hanat kaakkoon tässä, niin 5 megahertsiä vähän yli. Näin. Ja nyt mä tässä teen näin, että mä pistän tuohon hertsi lukemaan tossa ja pistän tuolta sen näin. 200. Mä pistän sen tossa sitten siihen, pistän tosta vielä ton ja laitanpa sen siihen 50 hertsiin. Jos tosta sitten saisin sen suunnilleen. Noin. Vähän yli. Noin. Semmoinen homma. Okei. No miten mä sitten saan tämän näkymään tossa? Täältä tulee tavara ulos tosta main outputista. Niin ei mun tarvitse tehdä mitään muuta kuin semmonen, että laittaa se tosta näin. Semmonen johto, missä on BNC ja BNC myös toisessa päässä. Tosta piuha tohon channel 1. Näin. Et siinä välissä ei oo mitään, se on vaan niinku toi. Niin sitten tosta pitäisi saada sitten näkyviin tohon se siniaalto, mikä tää muodosti. Noniin. Ja mulla on tässä tämmönen johto täällä. Näissä on molemmissa päästä BNC-liitin. Niin tonne main outputtiin. Pistän sen tonne. Noin. Sitten tuohon channel 1 se näin. Kiinni tuolla tavalla tonne. Ja skooppi päälle. NYK nyt. Sitten tossa se käynnistyy tossa hetken. Ja sitten tutkitaan. Noniin. Heti näkyys. Noniin, me nähtiin tossa, että mä sääsin siihen noin 50 Hz se taajuus. Ja nyt sit se oli niin oikeesti oli sattumalla jäänyt tämä sopiva asteikko nyt tähän. Ei se aina ole semmonen.
Eli nyt tässä skoopissa, tämä näin, niin oli toi Channel 1 on keltainen. Ja täällä näkyy muuten täällä, että Channel 2 on myöskin päällä. Ja se on tossa nyt tuo sininen. Ja otanpa sen pois päältä. Noin, sitä tossa ei tarvita. Niin nyt tässä, täällä on 5 volttia per ruutu, näin. Niin juuri tämän jännitteen nämä arvot on näin, että 5, ehkä joku 7 volttia varmaan olisi tossa se arvo, mikä olisi näin. Ja jos mä laitan nyt sitten tästä, se oli tuolla, toi volts per div, mä pistän sitä tossa sitten jompaan kumpaan suuntaan, niin saisinko mä sitä selville hieman tarkemman arvon. Ja tuosta näin ja sitten tosta hieman säädän. Okei. Nyt se on 2 volttia per ruutu. 2, niin 2, 4, 6, ehkä 8 volttia. Siis se huippuarvo. Tehollisarvo olisi joku vähän pienempi. Vaikka sitten 6 tai 5 volttia. Olisi vaan semmonen homma. Ja sitten mä teen tässä nyt semmosen homman, että mä säädän täältä funktiogeneraattorista sitä amplitudia, joka oli täällä, toi. Nyt se on tuolla niinku, ei nyt täysillä, mutta ei ehkä ihan hirveästi niinku puutu. Niin mä pistän tossa pienemmäksi. Ja laitapa sen näin, että se olisi vaikka sitten 4 volttia. Tosta vähän pienentämään sitä näin. Pienemmäksi näin ja jos se oli. Siis huippuarvo 4 volttia. Joku tommonen olisi tässä. Olisi näin. Mutta me nähdään nyt semmonen homma, että tämä tässä ei ole ihan täysin tossa keskellä. Sitä pystyy säätämään tosta position nappulasta. Ehkäpä tommonen. Ja sitten tosta pistän sen amplitudin vielä pienemmäksi. Näin. Nyt nähdään tossa, että tämä nimenomaan jännite tässä olisi taajuudeltaan 50,1 Hz, huippuarvoltaan 2 voltin siniaaltojännitettä olisi tossa. Huipusta huippuun arvo olisi 4 volttia, eli täällä. Tosta tänne huipusta huippuarvo 8 volttia, 2, 4, 6, 8, näin. No, sitten jos sen amplitudin laittaa tosta niinku vielä pienemmäksi näin, niin ei se mennyt ihan nollaan, mutta ei ihan kauheasti ehkä puutu. Mutta ei se idea ole se, ehkä se ihan nollaan menisi. Jos pistää ihan täydet, okei, meni yli. Pistän tästä volts per div, että tässä olisi 5 volttia. Näin. Nyt se olisi tommosta. Pistän tuolta. Noin. Nyt olisi niinku tossa täysillä toi funktiogeneraattori. Ja näköjään näyttää täällä, että antaa tuolla maksimissaan 20 volttia huipusta huippuun. Joka muuten lukee funktiogeneraattorin outputissa tossa. Maksimi 20 volttia pp, eli peak to peak, huipusta huippuun. HH-arvo on tossa nähtävillä. Nyt on niinku tossa täysillä tää homma. Okei, mä pistän sen vaikka tossa sitten takaisin johonkin. Vaikkapa nyt joku tommonen arvo. 10 volttiin pistän tosta volts per diviä. Näin tuolla. Saan tosta sen näkyviin näin. Olisi tommonen. Voi laittaa vielä vähän pienemmäksi tosta. Joku tommonen. Se olisi sitten siinä. Nyt se olisi tosta toi huippuarvo 2 ja 4 volttia alaspäin myöskin sitten sen verran. Okei. No. Lähdetään tossa sitten sitä taajuutta tossa suurentamaan tai pienentämään, jompikumpi. Niin pistänpä näin. Taajuutta pienemmäksi. Nyt sen, mä otan vaikka tästä muuten nyt nähdään molemmat luvut tosta. Noin, niin
vaikka semmoiseen kuin 30, joku tommonen 20 piste tossa. Elikkä nähtiin semmonen homma, että tämä kuva omalla tavallaan niin kuin vähän laajeni tonne päin niin kuin näin. Olisi niin siinä. Sitten tossa time per div, täällä toi juttu, täällä näin, niin tosta laittaa sitä menemään näin, niin se kuva saadaan saman näköiseksi kuin äsken oli, tai ainakin melkein. Mutta se ei ole mitenkään sama asia. Silloin muuttuisi kaikki täällä, silloin muuttuisi toi 10 millisekkaa per ruutu, niin sit se on näin, että juuri tämän taajuuden, siis tämä laitteiden taajuus on tossa, että 5, 10, 15, joku 17, anteeksi, 10 millisekkaa per ruutu, 10, 20, 30, joku 3 tai näin, olisi tossa, juuri tämän. Sitten kun tuossa laittaa menemään se sitten vielä tässä pienemmäksi, näin menee tuolla, näin. Tässä nähdään muuten se, että tässä on alle 20. Tämä laite, tässä toi toiskoskooppi näköjään ei tuossa laita sitä, ei kerro meille sitä. No entäs sitten näin, että pistään tosta nyt skoopista vähän enemmän tästä taajuutta mukaan. Okei. Niin tilanne voi monesti olla tämä, että nyt sit siinä skoopissa on tämmönen joku kuva. Tämmönen se vaeltaa tuolla, ei oikein selvää yhtään mitä siinä on. Mutta mehän nähdään, että siinä on tommonen joku taajuus olemassa. Niin tässäkin. Time per div. Niin laittaa tosta sen menemään. Okei, niin just pienemmäksi time per diviä pienemmäksi täältä. Nähdään tuolla, että taas on niinku kuva vähän saman näköinen, mutta nähdään näin. Yksi ruutu on 500 mikrosekuntia. 500, 1000, 1500, 2000, vähän yli mikrosekuntia, olisi näin. Ja sitten tosta mennään vielä isommaksi näin. Tosta laitetaan. Eli periaatteessa huomaa semmonen homma, että tämä kuva tässä menee pienemmäksi. Tämä tekee semmoista jatkuvaa semmoista niinku tilannekuvaa. Snapshotti tosta näin. Ottaa tuolta. Noin, mennään tässä vielä isommaksi näin. Okei, 5 kHz, 5000 Hz. Jos tämmöisen laittaisi jostakin kaiuttimen läpi 5 kHz siniaallon, se olisi semmonen niinku suhteellisen korkea, se on niinku vihellyksen ääni. Olisi niinku semmonen homma. No, eli jos haluaa pistää tätä taas niinku suuremmaksi tosta, kaikki tottuuhan tekemään näin, että tästä niinku puhelin pystytään näin tästä zoomailemaan, mutta tätä nyt ei pysty. Okei, niin tosta otan näin. Time per diviä pienemmäksi näin. Taas tuli tuolla. Juuri tämän vaihtojännitteen tosta taajuus 5,1 kHz ja yksi ruutu tänne päin on 50 mikrosekkaa. 50, 100, 150 ja 200 olisi tossa. Näin. On semmonen homma. Ja tässäkin on voimassa edelleen sama juttu. Eli jos amplitudia täällä, eli jännitearvoa, tästä pienentää, tosta pienenee, tosta suurenee, ihan samalla menee näin täällä. Ei niinku mikään muutu sitten siinä. No lähdetään tosta sitten paahtamaan vielä isommaksi, pistän ton tohon kilohertsejä kehiin. 368 kHz on tossa. Niin taas sama juttu. Nyt tämä tässä, siitä tulee liikaa niinku tähän aikayksikköön nähden. Time per diviä tossa, saanko sitä menemään? Kyllä. 500 nanosekuntia. Anteeksi. Väärä suuntaan. Noin. Eli 500 nanosekuntia on yksi ruutu tossa. Voisi laskea suoraan tuosta se homma niin näin. Et en tiedä sitten, että mahtaako olla sitten tämän skoopin äärirajoilla. Ei välttämättä kyllä vielä ole sitten näin. Tässä pistää tuolla vielä isommaksi. Pistään tuolla. Ollaan lähellä sitten tämän funktiogeneraattorista maksimiarvoa.
pistään tosta sitten vaikka siihen 5 megahertsiin se, jos tosta saisi säädettyä sen. On näin. Ja time per div. Noin. Tulisi tossa 50 nanosekkaa olisi tämän tossa. Samalla täällä toimii toi amplitudi. Olisi näin. Nyt ollaan niinku tässä tämän skoopin tässä niinku äärirajoilla. Olisi semmonen homma. No niin. Voidaan vähän sitten palaan maapinnalle ja pistämme sitten tämän tuolla vaikkapa nyt sitten siihen 50 Hz tai joku tämmönen. Vaikka tosta 100 Hz. Joku tommonen. Ja nyt tämä skooppi, mikä tässä nyt on tämä näin, niin nyt se oli se äskeinen asetus, mikä siellä oli. No joo, painaa tuosta autosettiä, kun painaa, niin se nyt hakee sen itsestään tuolla. Tai hakemalla näin sen. Ei sillä ole väliä. Noin. No, sitten ne eri aaltomuodot. Ja se oli tuolla, nyt tässä oli tuolla siniaalto on tässä näkyvissä. Ensi kolmioaalto, sitten tossa toi kanttiaalto. Katsomme ne. Ja mä muutan sen kolmioaalloksi. Pikku hetki. Kamera tohon. Kolmioaalto. Noin. Se muuttuisi tämmöiseksi. Okei. Eli lähtee tosta menemään suoraan, tekee tämmöstä siellä. Sitten kun tästä laittaa sitä time per diviä, niin saa tossa sen menemään näin täällä. Isommaksi ja pienemmäksi mitä haluaa. Okei. No sitten se toi kanttiaalto mikä on tässä, niin se olisi ton näköistä tässä. Se mikä siinä on, että monesti niin ne tässä kanttiaallossa siis, niin nyt tämä skooppi näyttää sen tämän pysty ja vaaka tämmöisen osuuden. Se vanhanaikainen skooppi, missä oli se kuvaputkimalli, se näytti vain, että oli viivoja täällä ylhäällä ja alhaalla, mutta tämä näyttää myös sitten sen. No sitten tässä kun tehdään näin, jos nostaa amplitudia, se nousee tuolla tai laskee kumpi vaan. Tuossa time per diviä laittaa näin. Tuolla muuttuu näin. Toisaalta jos lisää taajuutta, kasvattaa taajuutta vaikka tosta, se menee vähän niin kasaan. Se kuva mikä tossa sitten on nyt siellä on 400 Hz suunnilleen, vähän reilu. Näin. Sitten taas tosta time per divistä laittaa täältä, niin saadaan niinku se pienemmäksi sopivaksi. Ja jos pistää tässä jonkun ihan tolkuttoman määrän tuolla 400 kHz. Tässä on juttu time per div. Tuosta haetaan se, no niin, tuolla on näin. Ja se on sitten tässä kanttiaallossa on tämmösiä ehkä juttuja, että se riippuu nyt tämän laitteen niinku siis laadusta ja hinnasta ja ominaisuuksista, että mitä isompi taajuus, niin me nähdään semmonen homma, että tässä kohtaa se on tommonen vähän pyöreämpi tämä kulma täällä ja samaten tuolla, että se ei niinku pysty tekemään aivan täydellistä tämmöistä asiaa sitten siinä, mitä isompaan taajuuteen mennään. Mä pistin tosta vielä lisää näin, niin katsotaan saadaanko. Noniin, se on näin tossa. Nyt sitten ollaan niinku täysillä 5 MHz, niin ei tämä ole enää, ei ole enää kanttiaaltoa, vaan tästä pistän pienemmäksi taajuutta, niin se tästä laittaa taajuutta pienemmäksi ja ehkä muuttuu niinku semmoiseksi, mutta pikkuhiljaa tuolla pistän hertsipuolelle tosta, niin nähdään se homma niinku ehkä paremmin sit tässä. Noin. Semmonen homma. Sitten tossa toi viimeisin juttu, mä pistän taas tämän nyt tonne hertsipuolelle ja pistänpä sen tossa 300 Hz, pistän tossa sen siniaaltoon takaisin. Time per diviä tosta. Noin. Ja laitan sen tohon
tasajännitealueelle. Okei, mä laitoin tosta tonne tasajännitealueelle sen näin ja pistän tosta niinku, no siis sitä lisää jännitettä, niin ei se kyllä tosta paljon minnekään muuttunut. Tosta se menee näin hieman täällä alaspäin, ehkä näin täällä. Mutta se idea on näin, että se tässä menisi ihan tässä hieman ehkä alaspäin, menee näin. Tuolla. Mutta se idea on näin, että tässäkin niin siis olisi toi tämän sitten taivusgeneraattorin se idea on se, että antaa meille siis vaihtojännitettä tuolta ulos jonkinnäköistä. Näin. Tuossa Amplitude tässä Namiskas tässä on oli semmonen homma, toi ATTN eli vaimennus, niin tutkitaan sen toiminta. Eli mulla on tossa nyt sitten tässä on mulla jännite 2 volttia per ruutu, mikä on tossa. Ja mä otan nyt sitten tästä, okei, pystyy pistää pienemmäksi, isommaksi, pienemmäksi. Ja vedän nyt sitten sen säätimen tästä ulos. Niin se meni tosta niinku tosi paljon pienemmäksi ja vähän lähti vaeltamaan tää se kuva. Otan tosta autosetin. Niin nyt se muuttuskin näin, että se nyt tällä hetkellä se on täällä on 100 millivolttia per ruutu, eli 0,1 volttia per ruutu. Niin sit se olisi tällä, että 0,1-0,2 volttia olisi tuossa se homma. Nyt tässä pystyy laittamaan sen tästä pienemmäksi ja isommaksi täällä. Jos tarvitsee jotakin oikein tosi pieniä jännitteitä. Nyt tässä on, pistän sen vielä tosta, että nyt se näyttää tossa, että 20 millivolttia per ruutu. Ja pistän tosta sen näin. Jos tarvitsee laittaa, niin nyt tässä olisi niinku se minimi, mitä tästä sitten saa. Olisi huippuarvoltaan 20 millivolttia. Jos semmoista johonkin niinku tarvitaan. Tämä on todella vähän, eli 0,02 volttia. Okei. Sitten tosta toi tonne pohjaan. Ja sitten nyt se kasvaa tonne jonnekin huippuun ja sitten mä lähden tosta sitten kasvattamaan sitä volts per divillä. Ja toi tohon, niin se olisi taas tässä alkutitilanteesta tämä homma. Noniin, tässä olisi tämmönen niinku lyhyt tämmönen esittely funktigeneraattorista. Ja myöskin sitten tosta oskiloskoopista tämmönen lisäjuttu tähän, että millä tavalla sitten siitä sai näitä. Ja eihän tässä nyt sitten tarvittu periaatteessa mitään muuta kuin näitä, että tässä tarvittiin volts per diviä, time per diviä, positioneja ja sitten tosta täältä amplitudea, tosta taajuutta. Pystyn katsomaan näin. Et semmonen.